Hyvää päivää! Me veikkaan, että 50% on silleen tupu, älä nyt oikeesti tee tätä, ja 50% on silleen tupu, mikä tää peli on. Niin, tää peli on Bleakue Inc., kuten varmaan otsikosta huomasitte, mutta jos joku ei tiedä, mikä tää peli niin kun oikeesti on, niin tässä pelissä tehdään tauti. Ja sillä taudilla pitää tartuttaa ja sairastuttaa kaikki maailman ihmiset. Ja sitten sen taudin pitää myös tappaa kaikki maailman ihmiset ennen kuin ne pystyy tehdä lääkkeen. Eli tää on taudin luontipeli ja sen taudin pitää tuhota ihmiskunta ennen kuin ne saa sen viruksen korjattua. Aika jännä peli, ja jos tän ottais todellisuudesta, niin tää on myös aika pelottavaa, mutta me tehdään tästä hauskaa teidän kanssa. Eli yksin peliin, pääpeli. Me lähdetään pelaamaan pääpeliä. Ja New Plague Discovered Single Player. Joo. Eli me lähdetään ensin liikkeelle bakteerista, sitten me voidaan mennä virukseen, sieneen. Neuraxform, manipuloiva organismi, joka muuttaa aivoja. Parasite, eli en muista tämän suomenkielistä nimeä, niin kuin semmonen tietyn näköinen siis eliö sun sisällä, eli se menet ihmisen sisään ja oot se. Ja sitten tää on semmonen erittäin monimutkainen juttu, joka on aivoja sisällä. Nekrovirusta on luultavasti tehdään zombeja. Nanovirus, eli siis ihmisten tekemä mikroskooppinen kone, joka menee rikki. Bioase. Juttu, joka muuttaa näistä apinoista tiettyjä kivoja tyyppejä. Sitten tää on, että ihmisistä tulee vampyyrejä. Mut joo, me lähdetään liikkeelle bakteerista. 27% avattu nähtävästi. Me vaikka, että meillä ei ole mitään geenejä vielä auki. Tän saa ilmaisena puhelimelle, muuten tää maksaa Steamissa tää peli. Kasuaali, normaali, brutaali, mega brutaali. Me lähdetään liikkeelle normaalista. 67% pesee kätensä. Tohtorit työskentelee 3 päivää viikossa. Sairaat ihmiset ignorataan. Sairaat ihmiset lukitaan vankiloihin ja sairaat ihmiset ignorataan. Hyvin. Hyvin rajusti muuttuu koko homma, mutta kasuaalissa sairaille ihmisille annetaan haleja, sairaat ihmiset vai ignorat. Mennään normaalilla. Ja totta kai tähän tulee Minecraft-videot. Eli Minecraft-videot lähtee valloittaa maailmaa. Tervetuloa Bleakue Inc.iin. Sinä olet bakteeri ja sinun pitää valloittaa koko maailma, periaatteessa sanotaan. Aloita aloitusvaltio, ja tällä näkyy päivä. Eli tässä on päivämäärä, milloin me pelaan tätä. Teille tää tulee huomenna. Ja meidän Minecraft-videothan totta kai lähtee liikkeelle Suomesta. Ja Minecraft-videot alkaa Suomesta. Ai jai. Ja sitten se saa... Anteeksi, hetki pieni. Audio. Ehkä tää on parempi laittaa hieman alas. Minä on varma, kuinka vahvasti nämä vaikuttaa teidän kuulemiseen. Mut joo, tosiaan tää alkaa Suomesta. Punaiset pisteet näyttää, että moneen tyyppiin tää on tarttunut. Ja noista oransseista ja muista pisteistä saa DNA-pisteet, jotka näkyy tällä alakulmassa. Ja selviää nyt nätisti täällä Suomessa. 2 tyyppiä Suomessa on sairastunut Minecraft-videoihin. Vuonna 2020, eli siis me nyt liikutaan tässä aika nopeasti kuukausia eteenpäin. Mutta sitten täällä on nämä päivitykset alakulmassa. Me voin vaikuttaa siihen, että miten tämä tauti leviää. Me voin vaikuttaa oireisiin ja sitten me voin vaikuttaa tämän sairauden kykyihin. Eli me voin tehdä tästä vahvemman bakteereja vastaan. Me voin tehdä tästä sille, että se kestää paremmin kylmää, paremmin kuumaa, paremmin lääkkeitä. Sitten että tänne tulee ihottumaa, yskimistä, pahoinvointia, hereillä pysymistä.
joitakin sellaisia vaiseita käsittääkseni. Ja anemia, eli veri hyytyy hitaammin ja kaikkea muuta. Ja sitten, että se pystyy liikkumaan lintujen mukana, rottien mukana, eläinten mukana, hyönteisten mukana, veren mukana, vedessä ja ilmassa. Eli tuommoisia erikoisuutta me voin päivittää tähän nytten alkuun. Meillä on koko maailmassa 10 ihmis, siis 6 ihmis, 7 ihmistä, 8, vau. Wow. Meillähän on paljon ihmisiä tartutettuna. Okei, okay, eli universumi bännää 3D-printatut robotti jotkut huiserit, minä olen ihan varma, mistä siinä on kyse, mutta tässä on kaikki semmosia hauskoja piiloviittauksia muihin peleihin, esim. Minecraftista löytyy paljon asioita ja niin edelleen, mutta joo. Meillä on nyt 14 pistettä, ja tosiaan myös toivon, että te tykkäätte tästä pelistä, eli me veikkaan, että me ruvetaan levittää tätä ilman mukana. Ja siis jos joku ei tiedä, että joku miettii, että Successful, olet onnistuneesti mutatoinut Minecraft-videoita. Ja nyt ne lähtee ilman mukana liikkeelle, eli siis ihmiset luultavasti kadulla puhuu, että hei, oot sinä nähnyt Tubun uuden Minecraft-videon? Joo, tavasti Slinkon on tehnyt myös hyviä videoita. Joo, Minecraft-videot lähtee liikkeelle. Koska Suomi on hyvä maa, jossa on hyvä terveydenhuolto, niin nämä lääkkeet, mitä ihmiset käyttää, hidastaa tätä bakteeriedistymistä. Eli meidän pitää saada täältä saada tätä drug resistanssia ylöspäin. Eli joo, Minecraft-videot pikkuhiljaa lähtee liikkeelle. Eli bakteeria itsessään ei kauhean usein random mutatoidu, mutta virukset, mitkä tässä pelissä tulee seuraavana, niissä on sellainen juttu, että ne lähtee sitten kovemmin liikkeelle. Ja sitten täällä on myös tää World nähtävissä, että täällä näkyy kaikki maat, jotka me on napannut itselleni. Kaikki kuumat maat, kylmät maat. Sitä on kylmä. En ole ihan varma, että minkä takia. Okei. Köyhät maat, rikkaat maat, tai semmoset todella rikkaat maat, siis sinä näe kaikki. Tämmöset, minä voin valita myös täältä niinku nää urbaanit maat. Minkä takia Suomi ei ole urbaani maa? Puola, German. Jostakin syystä jotkut maat, Suomi ei ehkä ole kauhean urbaani sit näille, mut joo. Näitä voi valita kaikki maat silleen hienosti. Ja sellaista. Suomi on ainut maa, jossa on sairauksia. Yksikään maa ei ole vielä kokonaan tuhoutunut. Ne ei ole aloittanut tekemään lääkettä, koska ne ei ole huomannut tätä tautia. Noin, ja nyt me veikkaat, että me otetaan tää pieni drug resistance. Ja me pystyn geneettisesti vahventamaan minun virusta, joka aiheuttaa sen, että nämä kaverit ei sitten pysty kauhean hyvin tekemään asialle mitään. Eli kun me vahvistan virusta, niin se on silleen, että lääkkeen tekeminen kestää pitempään, kunhan me sen joskus avaan. Ja täällä on myös kaikki nämä veneet ja lentokoneet. Näkyy kartalla. Totta kai tässä on paljon vähemmän, mitä oikeassa elämässä liikkuu jatkuvasti. Kohta on 60 tilaajaa sairastunutta ihmistä tälle Minecraft-videoille. Minecraft-videot on kyllä aika heikko trendi tällä hetkellä maailmassa, mutta eiköhän tää tästä kohta muutu. 14. Laitetaan tätä hieman liikkeelle enemmän. Ja vaikka, että me voitais laittaa, että tää liikkuu vesiteitä. No itse asiassa Suomi on kylmä maa, niin otetaan tää, että kaikkia ilmastoja vastaan toimii tää bakteeri nyt paremmin. Että siihen tulee semmoinen kalvo päälle, mitä tää peli selittää. Ja täällä on kaikkee juttuja. Rio olympialaista mysteeri. Okei, jonkin näköinen Rio olympialais mysteeri.
Joo, me voin sitten avata tai painaa jotain infonappia täältä, että näkyy kaikki tiedot maasta tarkemmin, mutta siis Suomessa tällä hetkellä, kun katsotaan, niin 100% on olevina, no 100% keskimäärin on terveitä. Suomi on kylmä, märkä, tämä ei ole tiheeseen asuttu. Joo, Suomi ei todellakaan ole tiheeseen asuttu, sitä se tarkoittaa, ja se on myös rikas maa. Olemme rikkaita. Vaikka Norja on ainut maa, jolla ei ole valtiopelkaa. Ja me painoin vahingossa jonkin tärkeän jutun pois. Suurta tietoa lähtee liikkeelle ja joo, valtioita vaan potkitaan. Ja Man Runs with Scissors, mies juoksee saksien kanssa 12 laitettu petipunkkaan. Sen takia, että ne sairastu tai jotain sinne päin. Sitten seuraavana me voitaisiin lähteä vesiteitse lisäämään tätä bakteerin liikkumista. 8 me tarviin hieman lisää, että me saan tehtyä lisää asioita. Tässä pelissä on myös mahdollisuus sitten DL-volvata, mutta sekin maksaa. Että jos tulee tauti, koska siis jos näissä alkaa olla oireita, niin sitten nämä taudit huomataan, että jos näin ei tee mitään, niin se on sitten vaan joku harmiton bakteeri, ei tää tee mitään. Niin se ei ole tauti tällä hetkellä, koska siinä ei ole mitään oireita. No periaatteessa se on tauti, koska se on tarttunut ihmisiin, mutta se ei tee mitään, niin sitä ei huomata, tai sitä ei älytä huomata. Ellei sit tule jotakin semmoista random check-upia, että hei, tutkitaan tämän tyypin jotain, että hei, täällä on joku uusi bakteeri, että hei, tähän pitää varmaan kehittää jotakin. Ja sitten ne kehittää joskin 10 miljoonassa vuodessa sen lääkkeen sille, koska se ei ole vaarallinen. Mut jos me rupeen... Okei. Okay. Urbaaneilla alueilla nämä ihmisten olemiset, niin kuin populaatio vähenee, niin ne sairastuu heikommin. Ja Minecraft-videot on Norjassa! Me saatiin Norja, kuvitelkaa. Minecraft-videot saapuu Norjaan. Minecraft-videot on sairastanut tuhansia ihmisiä Suomessa. Vielä on 100% suomalaisista kuitenkin turvassa. Täällä näkyy myös Suomen mahdollisuus tehdä tätä lääkettä. En ole varma, mitä tuo tarkoittaa. Kaikki on normaalisti Suomessa. Ei mitään jännää. Jossakin vaiheessa hallitukset romahtaa ja niin edelleen, kun tässä pelissä pääsee pitkälle. Teidän pitää vaan odottaa ja nähdä se. Laitetaan lisää molemmin puolista, että lämpimässä ja kylmässä selviää tämä bakteeri paremmin, ihan vaan tulevaisuuden kannalta. Täällä näkyy meidän infectivity, severity ja lethality. Eli severity, minä on varma, mitä se tarkoittaa. Minä en muista, mitä se tarkoittaa. Ja tämä on siis se, kuinka vaarallinen se suurin piirtein on. Kuinka hyvin se tarttuu ja kuinka vahvasti se tappaa. Meidän tappaminen on täysin nollassa. Ja siis tuo severity tarkoittaa myös vähän sitä, että kuinka hyvin ne saa, niin kuin näkyvä se on se virus, että kuinka huomattava se on ja niin edelleen. Pahoinvointi mutatoitu itsestään. Please, ei. Mie saan, koska tää on tää on bakteeri, niin mie saan siitä takaisin, koska mie nyt otin kirjaimellisesti, että minä en halunnut sitä, niin minä kai sain palautuksena 2 DNA-pistettä siitä. Mut joo, me ollaan nyt Norjassa ja Suomessa on 2-kertainen määrä mun tilaajiin verrattuna nyt sairastettu. Huhhuh. Hyvin pelottava ajatella sille, että tää lähtee pikkuhiljaa oikeasti leviämään tää tauti. Mut joo, 100 000 saatu Suomessa rikki. Me päästiin Venäjälle myös. Ja katsotaan, 2% suomalaisista on nyt kipeänä. Ja siis, jos tämä tauti alkaa levitä kauheasti ja ihmiset huomaa sen taudin, niin se aiheuttaa sen, että
kaikki paikat laitetaan lukkoon ja ihmiset on silleen, että hei, tänne maahan ei saa tulla enää ihmiset. Maat menee karanteeni, että se tauti ei leviäisi, mutta jos se on siellä maan sisällä, niin sit se leviää helposti. Totta kai jos on linnut ja muuta, niin ne linnut pääsee. Ja tässä pelissä on myös mahdollista, että ihmiset alkaa liekinheittimillä polttaa lintuja, ne polttaa ruumiskasoja, tekee mitä tahansa, että ihmiskunta ei kuolisi. Mutta se on siinä vaiheessa, kun joku puolet maapalloa on kuollut virukselle, että asiat alkaa olla vähän pakollisia, että ihmiskunta selviisi jollakin tavalla. Mutta jos sä saat kaikki ihmiset maapallolla ja sitten et sitä taudista vaarallisen, niin se alkaa olla aika paha. Melkein puolet Suomesta on, 37% Suomesta on sairastunut tähän tautiin. Auts. Laitetaan livestockin mukana liikkeelle. Ja jos joku ei tiedä, niin tää koronavirushan täällä sinne tuli pallo, mutta siis koronavirus Kiinassa on lähtenyt nyt vähän liikkeelle itekin. Niin siitä meidän tämän inspiraation. Eli siis onkin näköinen pieni virus, joka on tällä hetkellä tartuttanut 200 ihmistä, on lähtenyt liikkeelle Kiinassa. Siinä ei ole mitään huolta, ihmiset on jo ruvennut tekemään sille lääkettä. Ne niin kun katsoo, että se olisi niin kun mahdollisesti vaarallinen, jos sille ei tekisi mitään, niin ne on nyt ottanut sen aika hyvin hallintaan. Meillä ei ainakaan Suomessa ole mitään hätää panikoida tällä hetkellä sen aiheen takia. Et joo, turvassa ollaan, mutta siitä me sain idean, kun siitä nyt uutisoitu aika paljon. Media tykkää, ainakin Amerikan media tykkää siis tehdä silleen, että oh my god, virus tulossa, kaikki kuollaan kohta. Niin et ne saa niinku kauheasti sillä draamalla siitä niin itselleen juttuja. Ja Ruotsikin näyttää olevan kipeä. Kato taas. Joo, me ollaan saatu Suomi, Ruotsi, Norja ja Venäjä tälle meidän taudille. Hankalimmat maat, minne päästä, on Greenland ja Madagaskar, että jos näihin maihin ei pääse tietyssä vaiheessa peliä, kun tauti alkaa mennä niin kuin kovaksi, niin ne laittaa portit lukkoon sille, että ette tuu tänne, ja sen jälkeen me ei oikeastaan voida tehdäkään enää mitään, koska no, me ei päästä sinne. Ja linnutkaan ei kauheasti tässä pelissä mene sinne, niin Greenland yleensä selviää, jos joku maa selviää, ellei se sitten aloita Greenlandista. Mut hei, koko Suomi on nyt saatu Minecraft-videoihin. Koko Suomessa puhutaan pelkästään Minecraft-videoista. Aika pelottavaa. Minä voisin myös nopeuttaa hieman tätä peliä. Pelataan sen nyt kolminkertaiselle nopeudelle. Mutta se on, tajuttiko, me oltaisiin niin kuin kolme kertaa pidemmällä. Ja nyt me päästiin. Vaarallinen myrsky iskee Amerikkaan. Tämä on Keski-Amerikkaan. Ja se aiheuttaa nyt kuolleita ilman, että se on meidän tekemä asia. Mut joo, me päästiin nyt Kiinaan ja yhdistyneisiin kansakuntiin, eli UK:hon. Me päästiin myös Kazakstaniin. Suomessa alkaa olla taas aika isomnia. Mie en halua, että meidän ihmiset valvoo, ikävä kyllä vielä. Mun kaverilla on muuten isomnia. Tuli vaan mieleen, eli siis isomnia. Mie voin nyt selittää teille taudeista ja kaikista muusta tässä samalla. Eli isomnia on sellainen, että ei pysty nukkumaan kauhean hyvin, tai nukahtaminen on hankalaa. Joo, ja Minecraft-videot, mie tiedän, että Roadmenu sisältää hyvää dataa. Ukraina ja balttiset valtiot on enemmän, me on sairastuttanut enemmän ihmisiä kuin TB. Eli me en ole varma, mikä TB on. Se ei sanonut, mikä TB on, mutta me ollaan sairastettu enemmän ihmisiä kuin TB. Ja päästiin Amerikkaan, päästiin Ranskaan. Pikkuhiljaa kattokaa Venäjää, se vaan alkaa muuttua punaiseksi. Ja nyt me päästiin todella moneen paikkaan. Kanada, Greenlandi ja Islanti. Saksa. Me ollaan sairastettu enemmän kuin maailman tappavin seksitauti. Wuhuu! Eli HIV. Heikentää immuunikykyä niin pitkään, kunnes sä voit kuolla perusnuhaan, koska sun keho ei pysty puolustautumaan sitä vastaan. Aiheelle on kyllä kehitetty aika hyvät puolustusmenetelmät ajan mukaan. Ja sit me otetaan nämä pallot ja missään ei ole huomattu tätä koko hommaa. Itse asiassa tällä hetkellä. Näinkohan me tuon pallon vai en, mut joo. Nyt mä veikkaan, että me otan täältä vielä rottien kautta linnut. Ja sinne ne pisteet menikin. Ne vaan menee nopeasti, jos niitä tulee. Mut nyt kun me katsotaan maailmaa, 100, melkein 200 ihmistä on mennyt möks Amerikassa näistä
jutuista, mitä siellä tapahtui. Maailmassa on vielä aika paljon terveitä valtioita, kun me katson, mutta joo, tämä niin kutsuttu ensimmäinen maailma on pikkuhiljaa katoamassa ensimmäisen valtakunnan maat, eli siis kaikki Suomet, Amerikat ja niin edelleen, niin nämä on tartutettu aika hyvin. Ja nyt lopetat sen isomnian. Mie en halua, että ihmiset pysyy hereillä, ainakaan vielä. Kyllä, lopeta. Se tekee ihmisistä heikommin, että ne työskentelee huonosti, koska ne on väsyneitä ja muuta, ja saattaa koeputkia tiputella lattialle, joka aiheuttaa ongelmia. Niin se saattaa aiheuttaa ihmisissä vähän huonoja asioita, että niin kuin hidastaa omaa työtään. Ja nyt me ollaan päästy myös Uuteen-Seelantiin. Pikkuhiljaa, mutta nopeasti. Melkein enemmän infektioita kuin nuhalla. Eli siis perusnuha, minkä ihmiset saa, että tulee semmoinen nenätukossa ja muuta, niin me ollaan sairastettu enemmän ihmisiä kuin tämä kyseinen tauti, koska siis ihmiset lämpimissä maissa yleensä ei saa sitä niin kuin silleen nuhaa. Suomessa se on todella yleinen, mutta se ei ole myöskään mitenkään vaarallinen, niin sille ei koskaan tehdä mitään. Mutta jos siitä tulisi nyt nopeasti semmoinen, että sun keuhkot räjähtää, niin sille totta kai tehtäisi jotakin. Anemia. Hetkinen, mitäs anemia tekee? Joo, anemia vähentää verisolujen määrää. Anteeksi, tää aiheuttaa sen, että sie et saa kauheasti happea, tai niinku sie, niinku hapen saanti vähenee, koska se veri ei pysty kantamaan niin paljon happea. Tää severity on pari kertaa pompannut tälle. En kauheasti siitä tykkää, tai taudin haitallisuuttahan se lähinnä tarkoittaa severity. Mut joo. Melkein puolet maapallosta on kohta saatu meidän ihaniin hyppysiin. Katsotaan nopeasti vielä näitä. Nostetaan Prag-resistanssia. Ja sitten me voin tehdä semmosen hauskan jutun, että geenit uudelleen rintautuu. Että ne on silleen, että tää lääke on melkein valmis. Sitten ne geenit räjähtää siinä minun jutussa. Sitten, mitä ihmettä, tää ei toimikaan enää tää meidän lääke. Ja sitten kaikki menee ihan paniikkiin. Ja nyt saatiin aika hyvin maita. Katsotaas. Morokko, Länsi-Afrikka, Angola, Botswana, Madagaskar ja Etelä-Afrikka on vielä nappaamatta. Ja nähtävästi me saadaan niitäkin nopeasti. Madagaskar on vielä hengissä, tai sille, että siellä ei ole tauteja. Ja punaiset veneet tarkoittaa, että taudit kulkee siinä mukana. Ei mitään jännää. Me ollaan kohta 2 vuotta, tai no, me ollaan tällä hetkellä melkein 3 vuotta yritetty saada tätä liikkeelle, ja ihottumat alkaa liikkuu, eli ihminen alkaa hilseillä ja kaikkea muuta, että hilse antaa bakteeria mukana ja muuta. Angola ja Botswana, 2 pientä maata tällä jossain päin maailmaa on vielä tartuttamatta, Angolaa vielä, niin sit ollaan kaikissa maailman maissa. Missään maassa ei ole enää turvallista olla silleen kovin turvallista, että se voi mennä sinne olla silleen, että jipii, tauti ei pääse tänne, koska me ollaan jo kaikkialla. Sieltä hieman DNA-pisteitä ja meidän tauti alkaa olla aika hyvässä kunnossa. Ja tää hankaloittaa tämän taudin tutkimista. Ja nyt tää selvii kaikissa näissä jutuissa aika hyvin, ja sitten me voidaan vaan ottaa täältä nämä 2. Eli siis hyönteiset ja veri, niin nyt me levitään nopeasti näihinkin maihin, koska nämä on täynnä hyönteisiä. Ja hyönteiset on suurin taudilevittäjä näissä maissa yleensä. Tämä on teille kauhean informaatinen video. Ihan vielä ei. Mie tiedän, että tää on todella hyvä jossain kohtaa, mutta mie en vielä tarvii sitä. Nimittäin meillä on 18% maailmasta on vielä terveitä ja mie en hyväksy sitä. Mut meillä on niinku esim. Venäjät, Kiinat, kaikki maat on niinku täysin. Oliks täällä Kanadassa vielä? No jossakin oli hetki sitten terveitä ihmisiä vielä näissä maissa, mutta enääpä ei ole. Ja kuten huomaatte, 3 vuotta mennyt tällä hetkellä. Nyt on tasan 3 vuotta mennyt tuolla kehityspuussa. 3 vuotta levitetty tautia ja melkein ollaan saatu koko maailma. Et ei tällaisia niinku kauhean nopeasti tapahdu. Tämä on tehty mahdollisimman realistiseksi joka tapauksessa.
Ei paiseita, ei missään nimessä paiseita. Ihmiset valittomasti tajua, että on tauti. Joo. Nämä on sellaisia, että ne voi räjähtää ihmisen kanssa hyi. Että ne niin kuin muodostuu, että ne voi räjähtää ja sitten siitä vaan lentää se tauti kaikkialle. Me en vielä halua sellaisia. Tämä on vähän niin kuin rutto. Rutossa tuli semmoisia paiseita käsittääkseni. Ripuliin keksittiin ymmärrystä ja ne pystyy parantamaan sen. Ja Minecraft-videot on levinnyt melkein koko maailmaan, mutta sen täytyy ruveta tappaa. Eli meidän pitää tuoda Minecraft-PvP-turnamentit oikeaan elämään nähtävästi, että tämä tauti voi tehdä jopa jotain. Mut joo, Angolan... täällä on 3 maata, jotka ei ole täysin tarttuneita vielä. 28 miljoonaa ihmistä on vielä terveitä, tätä ei voi hyväksyä. Zimbabwe on nyt täysin vallattu. Angola vielä, kun se pääsee tämän viivan yli, niin sit se alkaa niinku todella nopeasti niinku taudittaa koko maata. Isomnia, no nyt antaa tulla, ihmiset alkaa väsyä. Pikku tauti leviää. Normaalissa check-upissa Indonesiassa löydettiin uusi tauti, joka on nimetty Minecraft-videoiksi. Se näyttää olevan suhteellisen armiton, täytyy varmistaa vielä pidemmälle. Ja muut maat on sille, että joo, meilläkin on tätä pikkutavaraa. Ja nyt ne alkaa tehdä lääkettä. Ja 10 vuodessa ajattelivat tehdä lääkkeen valmiiksi. Saudi-Arabia aloittaa lääkkeen kanssa työskentelyn. Ikävä kyllä en voi sallia tätä. Angola, viimeinen maa. Eli kirjaimellisesti tää, me veikkaan, että ne saatan hoidettua aika hyvin. Eli nyt ruvetaan katsoa oireita. Väsymystä. Laitetaan kystit liikkeelle. Paranoia, ihmisistä tulee vähän painoharhaisia. Sitten me voidaan ottaa tämmönen heikkous näihin lihaksiin ja muuta. Halvaukset. Eli ihmiset alkaa halvaantua. Tää alkaa olla suhteellisen vaarallista. Yskimistä. Ja sitten nesteitä alkaa kertyä keuhkoihin. Nää ei ole todellakaan mitään kovin isoa herkkua. Onks me ottaa tän pois? Jees. Pitääkö se tuon toisen? Pitää. Hyvin oudosti toimii tää peli. Mä luulen, että sen pitäisi niinku just ees. Baltisissa maissa, eli näissä Viro-Latvian jutut alkaa olla silleen, että asiat ei enää toimi. Nyt ihmiset alkaa taistella lääkkeen kanssa, että hei, lopetetaan sitä tautia. Nyt kun me ollaan saatu koko maailma, käsittääkseni, onks meillä ei terveitä ihmisiä maailmassa, niin me voidaan olla silleen, että kaikki nämä taudin nopeuttajat, niin otetaan pois kaikki semmoset jutut, jotka niin kun levittää tautia, koska me ei enää tarvita niitä. Voidaan ihan huolettavan ottaa kaikki pois. Eli veret ja hyönteiset kaikki pois noin. Oireet. Voi olla todella vaarallista nämä jutut, mitä minä nyt teen. Peli vaan kertoo, että joo, ihmiset voi kuolla näihin. Hypersensitive, eli ihmisistä tulee ääritarkkoja. Ja sitten totaalinen organ failure ja sitten kooma. Eli ihmiset menee koomaan taudin takia ja kaikki systeemit feilaa. Mutta kuten huomaatte, niin aika nopeasti oli sille, että hei, tämähän on vaarallinen tauti, niin ruvetaan tekemään siellä jotain. Ja 25% tehty lääke. Ja meillä on 19 miljoonaa kuollutta. Näyttää aika huonolle minun kannalta, jos minä rupean kohta saamaan DNA-pisteitä kuolleista ihmisistä. Ihan vaan tälle, että pelikin tietää sen. Me voidaan ottaa nää pois. Koska näillä ei kai enää tee mitään. Joo, kaikki nää. Minun on varma, tarvisko noita? Me veikkaa, saatan aiheuttaa jotain ongelmia itselleni, kun me otin tuon pois päältä. Ja nyt koko maailma on silleen, että hei, pakko saada tää lääke pois. Me voin rikkoa nämä lääkepallot. Ne yrittää siis jakaa tätä lääkettä ympäri maailmaa. Ja enemmän kuin rutto ollaan nyt saatu tapettua ihmisiä. Puolessa välissä lääke. Ai, tää ei vaikuta mun kannalta yhtään hyvälle. Tää ei todellakaan vaikuta mun kannalta hyvälle. Mä veikkaan, että mä tuun epäonnistuttaa nyt totaalisesti. Mä tein asioita hieman väärin.
Tiedättekö... Saisinkohan minä näistä tarpeeksi takaisin? En saa tarpeeksi kumpaankaan näistä mitään reittiä pitkin. Rip! Me veikkaan, että me hävittiin tää ikävä kyllä minun kanssa. Me on vähän amatööri tässä pelissä, me on pitkään aikaan pelannut. Niin tää aiheuttaa tällaisia pieniä ongelmia. Rikotaan lääkekuplat, mutta kuten huomaatte, ne on silleen, että pakko saada tää lääke valmiiksi. 1% maailmasta ollaan hakattu alas. Joo, me ei saada tätä mitenkään valmiiksi, koska tässä sanoit, että geneettinen reshuffle hidastaa lääkettä, mutta se ei auta minua tällä hetkellä, minulla ei ole varaa siihen. Ja ne saa lääkkeen valmiiksi ja minä häviän pelin, ikävä kyllä. Minecraft-videot ei ole kauhean tappava asia, nähtävästi. Eli me jostakin nyt revit taudille lisäpisteitä. Me voin yrittää totta kai, että minä otan nää pois. Teen taudista vaarattomamman. Ja yritä saada lisäpisteitä. Me tarvitsisi jostain vielä 4 pistettä. Tää lääke on olevinaan valmis tällä hetkellä 85%. Jep, otetaan nuo pois. Jipii. Reshuffle, mahtavaa. En tiedä, monen prosenttiin tuo lääke nyt tippuu. Lopeta se Euroturk-simulaattorin pelaaminen. Se tippui 90%. 5% tiputettiin lääkkeen tekemistä. Joo, ei tää nyt kauhean hyvin mennyt tää homma. Joo, me veikkaat, että mulla on hävitty tää peli, katsojat. Maanjäristys Italiassa aiheuttaa kuolemia. Mut ei mun tauti. 100%. Ja nyt ne levittää lääkkeen kaikkialle maailmaan ja ihmiset parantuu. Kaikille suomalaisille ja kaikille muillekin annettiin todella nopeasti lääke. Applesoft announce new iGirl devil. Joo. Apple teki myös lääkkeen. Joo. Maailmasta kuoli todella paljon porukkaa. No, ei nyt kauheasti. 2% maailmasta kuoli. Ja sen jälkeen me hävittiin. Eli Minecraft-tauti saatiin pois maailmasta. Kuten huomaatte, täällä menee, että ensimmäisen 100 päivän aikana oltiin aika lailla vaan Suomessa ja niin edelleen. Todella huonosti meni. Siis mä pelasin tän ihan kamalasti, mut hei. Mä toivon, että tykkäsitte videosta. Mä menen vielä hieman kokeilemaan tätä yksin pelissä uudestaan. Nähään jossain kohtaa. No niin, mä oon hieman pelannut tätä uudestaan. Eli Savastin pitää oppia tappamaan ihmisiä. Tarvitaan vaan lisää oireita. Mä ottaisin, että mä saisin hieman DNA-pisteitä jostain, jotenkin. Koska mä veikkaan, että meillä ei ole todellakaan tarpeeksi tavaraa saada tätä toimimaan vielä sillä tavalla, kun mä tahdon. Kun yrittää. Kyllä, me saadaan totaalinen organ failure täältä avattua. Isomnia auttaa meitä ihmisten kanssa. Pahoinvointia. Ne ei kerennyt tehdä asialle mitään. Näin, ollen. Kuusi miljoonaa on hengissä. Melkein Suomen väkiluku pelkästään. Hohoho! Eli uusi presidentti, joka oli se sairaana ollut presidentti on nytten korvattu uudella terveellä presidentillä. Mahtavaa, kaikki kunnossa. Projectile Vomiting Symptom Combo. Oh god! Siis suomennettuna tää tarkoittaa sitä, että ihmiset yskii ja oksentelee. Niin kun ne yskii, niin siinä samalla lentää oksennus, siinä kun lentää semmosena pallona ulos. Katsotaan, jos se tulee anarkinen vai... Joo. Ihmiskunta on tuhoutunut. Viimeiset ihmiset makaavat omissa kuopissaan tietäen, että ei ole mitään keinoa pelastautua. Vieläkään ei sano, että olisi niin kuin... Teillä on alle 100 000 ihmistä hengissä, come on. Nyt, total anarchy. Noin, sieltähän se tuli. Wow.
Joo, pari maata on vielä hengissä. Kanada. Mites Kanadalla menee? Oh, Kanada. Maailmassa 100 ihmistä hengissä. Savast tuhos koko maailman. Savast, kuinka sinä julkeat tehdä näin? Me saatiin 3/5. Mahtavaa. Minun bakteerini Savast tuhos maailman vaan... tuhannessa 400 päivässä. Meni siihen siis pari vuotta joka tapauksessa. Mut hei, tämmönen oli tää. Nähdään ensi videossa. Sanokaa, jos te tykkäätte nähdä näitä lisää. Saa nähdä, jos me jaksan tehdä. Riippuu ihan kirjaimellisesti siitä, mitä mieltä työ ootte. Koska no, mie pelailen tätä muuten yksin, jos te ette halua nähdä tästä videoita, niin... Mie kyllä teen yleensä videoita siitä, mistä mie haluan tehdä, mutta kun mie tykkään tehdä myös Minecraftista ja kaikesta muusta videoita, niin se on kiinni siitä, haluatteko työ nähdä vai haluatteko työ mieluummin Minecraft-videoita. Mut joo, se lähti niinku Kiinasta liikkeelle, valtas USA:n, Etelä-Amerikan, ja sitten levisi Pohjois-Amerikkaan, ja sit se maailma olikin jo aika dead. Sen jälkeen vaan porukka. Porukka vaan rupes kupsahtelee jossain vaiheessa silleen vahingossa. Mut joo, me veikkaan, että tää oli tässä. Nähdään ensi videon parissa. Näkemiin.